Eli kuinka monta vuotta olette yhdessä oikeassa elämässä? Ai me yhdessä? Ei, me ollaan yhdessä. Jaa. Kun on seiska toimittaja. Niin oli. Siinä on selkeä urapalko. Toi oli hyvä. Herra Jumala, se tuli kyllä vastauskin tuli kuin apteekin hynnyltä. Okei, eli kuinka monta vuotta olette molemmat televisiosarjassa? Mä oon näytellyt Salkkareissa nyt 2 vuotta. Ja mä oon näytellyt 5 vuotta. Okei. Ja sitten tämmönen vähän vaikea kysymys, että haluaisitteko yhdessä joskus toimittaa elokuvaa tai tehdä jotain tommoista yhtenäistä elokuvaa? Joo, se voisi olla oikein mukavaa. Okei. No, ei kun muuta kysymyksiä vain. Kiitos.